Ihan ensimmäisenä haluan tuoda sen, että itse saan olla sillä omalla tavalla saan olla oikein elävä esimerkki siitä, mitä Herra muuttaa ihmistä. Että monesti me kompuroidaan niissäkin tilanteissa ja vaikeuksissa, kun tuntuu, että onko täältä maailman teitä minkäännäköistä ulospääsyä, että saako täältä mitään parempaa. Ja etsii vähän vääristä lähteistä sitä hyvää oloa. Että itse olin sen jälkeen, kun maailmalle lähdin vähän kulkemaan enemmän, niin olin todella kova päihteiden orja olin. Ja siinä tuli kyllä sitten sekasorto ihan täysin vallitsi oman elämän. Ja omalla tavalla ymmärsin sen, että meni vähän niin kuin pintaa syvemmälle sinne maailmaan. Ihan täysin, että antoi jollakin tavallaan niin kuin ohjat livetä käsistä, että ei ollut enää sitä jarrunappia, että mitä pystyi painamaan, että ei mennäkään noin pitkälle enää, vaan sitten sai mennä ja tulla mitä halusi. Ja sen maailma antaa, mitä sieltä hakee. Että en muuta en osaa niin tänä päivänä enää sanoa. Ja se alkoi ihan sillä tavalla, että oli asiat ihan mallillansa ja sitten lähdin 18 oli ja lähdin ensimmäiselle linnareissulle Vaasa-Pankilaan. Ja siellä mä sitten murruin ihan täysin nuorena poikana tietenkin Herran eteen, että päästä mut täältä pois, niin mä tuun uskoon. Ja tein niitä lupauksia Herralle siellä ja kuinka ollakaan, mä pääsin sieltä yhtäkkiä pois. Ja se unohtui sitten siinä matkan varrella se lupaus Herralle, että minkä mä olin sanonut, että mä tuun uskoon, jos mä pääsen täältä. Että näytä mulle vaan, että sä kuulet muakin syntistä ihmistä, että mä haluan saada niin kuin ensin apua elämään. Ja jollakin tavalla lähdin tekemään sitten Herran kanssa niin kuin kauppaa siinä välissä. Ja ei mennyt kuin varmaan semmoinen pari viikkoa sen jälkeen. Niin ei ollut minkäännäköistä halua edes muuttaa sitä elämää, että se jäi siihen samalle viivalle ihan täysin, mistä mä sitten lähdinkin sinne linnalle. Ja siitä se alkoi ihan täysin, että menetin kyllä elämässä, niin kuin ihan täysin, melkein kaiken menetin mun elämässä, mitä omistin. Ja hallintavalta lähti itseltä ihan kokonaan, ihan täysin, että en pystynyt enää millään tavalla, en olemaan kehenkään niin yhteyksissäkään enää, että pääsin se maailma oikein niin syvälle sydämeen, että se kylmetti sen ihan täysin. Että tuntui jopa välillä siltä, että onkohan tässä omat lapsetkaan enää rakkaita. Ja siinä kompuroittiin pari vuotta sitä tietä. Ja mä ymmärsin, että se oli niin tyhjä se olotila, mikä oli. Ja oli niistä päihteistä hakemusta loppua ja turvaa. Ja turrutti vaan sitä olotilaansa, mitä oli, mutta se vaan paheni se olotila kokonaan. Että se ei auttanut siihen asiaan millään tavalla. Ja sitten rupesi tulemaan jo semmoista, että rupesi olemaan vähän liian rajua meininkiä, että oli vähän semmoinen mieli, että ei tässä ole omallakaan hengellä mitään merkitystä, niin saati sitten muiden hengellä. Ja elämä oli sen mukaista kyllä se touhu, mitä oli, että ei siinä miettinyt kyllä enää yhtään mitään. Ei mitään. Ja oli niin tyhjää se kaikki se elämän sisältö, että siitä ei saanut minkään näköistä otetta. Se oli niin tyhjää, että kun yritti ihminen ottaa johonkin kiinni, niin se vietiin se oli kuin sellainen hallurisaatio, että se vedettiin vaan tuhka tuuleen sitä nenänestä, että se ei ollutkaan mitään. Ja mä tiesin sen aina. Olen itse uskovaisesta perheestä saanut kasvaa ja mä tiesin sen aina, että tää ei ole Jumalan mieluista elämää. Että se pysäytys, kun tulee ihmisille, uppiniskaiselle ihmisille, niin se voi olla joskus kovakin pysäytys. Ja olen ihan nähnyt sen omissa perhepiireissä, että mitä se tapahtuu, kun Herra joutuu pysäyttämään ihmistä kovalla kädellä. Ja eikä siltäkään oikein ollut moksiskaan. Ja sitten rupesi olemaan jo vähän päivittäistä se, että oli ensimmäisenä, kun ajattelee, että ihminen tarvitsee syödäksensäkin jotakin, niin se oli sitten se päivän ateria vaan, että sai sen viinapullon lakkariin mukaan ja raitille. Ja sitten mä ymmärsin sen, mä huokasin sitten Herran puoleen, että jos sä vielä mua kuulet täältä, että mä en sorota mitään, mutta jos sä mua kuulet täältä,
niin johdata mun askeleet uskon tielle takaisin. Että mä en enää saa täältä mitään, että mä tiedän, että mä kuolen kohta. Ja oli monia läheltä pikitilanteita, niin että olisi voinut tulla se puhelinsoittaa, että nyt Leikki on kuollut. Ja siitä meni aikaa eteenpäin, joku puolisen vuotta. Niin sitten oli jouduin nyt viime tuomiolle jouduin ja mä 9.6. sitten vapauden tuomiolta. Ja mä siellä sitten huokasin Herran puoleen, että onko tämä nyt vaan sitä, että sä järjestit mut tänne linnalle, että mä pääsen keskustelemaan sun kanssa. Ja hiljennyin ihan täysin, mä unohdin kaiken muun mun ympäriltä pois. Ja vähän muutkin ihmiset oli ihan sama mitä ne puhu, vaan että mä menin vaan siinä, että mä juttelin Herran kanssa ja koitin jollakin tavalla saada kiinni siitä. Ja tuntui, että tästä ei tule yhtään mitään. Sieluvihollinen syötti kaikenlaisia ajatuksia ja oli kaikenlaisia valmiita tilanteitakin, missä olisi voinut unohtaa sen Jumalan kokonaan. Ja sitten mä ymmärsin sen, että mulla on etsikkoaika. Ja mä tiesin sitten, meni 2-3 viikkoa sen jälkeen, niin mä tiesin sen, että jos mä nyt en vastaa Herran kutsuun, ja mä torjun tämänkin kutsun, se mitä Herran rakkaudessansa ihmistä kohtaan tarjoaa, niin sen jälkeen menee armon aika minun kohdalta ohitte. Ja sitten oli joku viikon päivät meni siitä ja tänne tulin ensimmäisen kerran ja ei silloin tapahtunut vielä mitään, mutta olin tosi kovassa Jumalan puhuttelussa. Tosi kovassa Jumalan puhuttelussa olin. Ja mä ymmärsin sen, että nyt mulla on tehtävä se ratkaisu. Että jos mä menen nyt tuonne synnitielle takaisin vielä, niin mä kuolen siitä. Se on ihan varmaa, että mun hauta on sen jälkeen minun paikkaan. Ja sitten tulin Pärtsä-Hannulan kokouksiin ja aikaisempaa sitten sanoin omalle isälle, että sen tiedän kun sinne menen, niin jotakin tulee tapahtumaan. Että se on niin vahva vaisto kyllä. Ja kiitos Herralle, että mä menin niihin kokouksiin. Mä saan tänä päivänä olla armosta vaan saan olla pelastettu. Ja tänä päivänä on täysi varmuus siitä, että niin syntistä ihmistä ei ole. Etteikö se Herra sitä nostaisi. Ja miten paljon sitä on saanutkaan niin omien veljien kohdalla rukoilla. Ja sai jollain tavalla vastauksenkin jo, että vanhiveljeksi, että tuli uskoa hiljattain uudessa uskossa. Ja kiitos Herralle hänestäkin. Te ei voi oikein kiittää ja ylistää Herraa, miten arvokas ja miten suuri meidän Herramme on. Me ollaan pieniä tekijöitä täällä. Me ollaan tosi pieniä. Ja kun ymmärretään se, että miten suuri meidän Herramme annetaan kunnia Jumalalle ja karitsaa. Ja tänä päivänä saan olla täysin varma siitä, että jos mut tästä paikasta viedään, niin mä pääsen taivaan valtakuntaan. Ja yhden laulun ajattelin tähän sitten laulaa vielä. Ja saakoon se olla semmoinen laulu, mikä puhuttelee myös muitakin, ettei vaan sitten siihen omaan elämään, vaan saakoon oikein Pyhä Henki oikein jutella ihmisille senkin laulun kautta. Ja kaikkien näiden laulujen kautta, mitä tässä tulee ja todistuksia, mitä on, niin saakoon oikein Herra vaikuttaa jokaisen ihmisen elämään, niin uskovien kuin niitäkin, ketkä ei vielä Jeesusta tunne.